minkälaisia mielikuvia liittyy Varkauteen? Tietysti teollisuus ja teollisuuspaikkakunta ja ehkä myöskin tämmöinen tietysti rakennemuutospaikkakuntana. Tietysti vahva teollinen ilmiö. Mikä voisi olla Varkauden menestyksen? Kyllä mä ajattelen näin, että yhdistelmä uusia palvelualan yrityksiä, jotka käyttää myöskin vanhoja tiloja, hyödyntää niitä uudella tavalla, innovaatiot ja voisi sanoa tämmöinen uusi teollisuus, joka ei ehkä ole samanlaista kuin se vanha teollisuus, mutta pystyy luomaan työpaikkoja. No, mikä saisi sinut muuttamaan Varkauteen? Varmaan tämmöinen henkinen ilmapiiri millä tahansa paikkakunnalla, missä liikaa on hirveän tärkeä. Ja ainakin itselleni on tärkeää se, että sen työn lisäksi on kulttuuria, kiinnostavia ihmisiä, harrastusmahdollisuuksia ja merkitsee paljon. Ja vielä lopuksi, mitä terveisiä laitat Varkauteen? Tietysti niitä terveisiä, että varmaan näissä kunnallisvaaleissa monet tärkeät asiat näiden paikkakuntien tulevaisuudesta ratkaistaan. Ja näissä vaaleissa voi oikeasti vaikuttaa itse asiassa kaikki, jos ajattelee kestävää kehitystä, ympäristöä, kaikki merkittävät päätökset tehdään kuntatasolla. Kiitoksia kovasti. Hyvä. Kiitos. Hei, kiitoksia. Moi.